Oho. Vielä jäätävä kala. Olisiko ahve? Ole ahve. Kyllä se hauki varmaan on. Sieltä löytyy kuitenkin pelaajia, joilla on kova onnistumisprosentti. Saka, ole ahve. Cole Palmer, muun muassa Lewis Duck. Kyllä tää varmaan hauki on. Tää on kaikkein eniten nyt korvien välistä kiinni. Joo, jos mietitään ole ahve. Se aaveni on kyllä ihan hirveänä aave. En tiedä, ei kyllä ihan haueta, mikä on tunnet. Oi hirvee ahve, hui vitsi, ja haavi on jossain, tiedä missä. No niin, nyt tultiin rantaan, niin vähän turvaan. Kunnon pilvihän tuolla nousemassa, mutta taittaa mennä ohi, mutta odotellaan, että vähän aikaa. Niin. Tämmönen seikkailu tänne. Joo, tässä niin niuvalla on, niin rantaudun kun hätätappaus on, kun tuli tommonen kunnon pilvi, mutta eipähän tuo jyrissy, että ei teidän ja ukkonen kuitenkaan tullut. Päästään kohta jatkamaan matkaa. Niin. Jännä seikkailu tullut, jos on joku vesipisara. Tähän voisi olla vaikka kalakeli, niin tällä Pohjois-Kallaveen. Jännä kyllä tämmönen ollut, että välillä niin aurinko paistanut ja sitten on satanut, niin nopeasti vaihtelee tämä säätelä nyt. Voisi olla vaikka kalakeli, että katsellaan. Eikä tuonne uskalla lähteä. Yes. Joo, kunnon pilvi kyllä tuolla päin, että taisi käydä munkki, ettei tullut tänne tuo kuuro, että pikkusen niin hipoo tätä aluetta, mutta ei sitten tullut tänne, että nyt paistaa aurinko. Voi tulla vielä ihan hyvä niin kalailta tässä. Siitä se lähtee. Tervetuloa messiin todella mukaan. Nyt lähdetään. Joo, todella pikku sadekuuro tuossa niin sivuutti meikäpojaa, että taisi käydä tuuri, että tommonen kunnon pilvi, niin pikkusen reuna otti vaan ja tuli vähän sadetta. Nyt päästään seikkaan. Yes. Joo, ajattelin tänään testata tämmösiä Jakki Super Tail, niin en oo ennen kokkelu. Soft Lures lukee super eläväinen liike, markkinoiden pyytävin jiki. Katsotaan mitä tulee. Jännää on. Niin ja sitten hommasin todella tämmönen Eumer Fishing, niin vähän Eumeria tuettaan, niin tämmönen kala- ja jäämitta, niin päästään mittaamaan, näkyy paremmin teillekin. Nyt tullaan niin kunnon veneen, niin katsotaan miten heiluttaa. Joo, on taas vaihteeksi kyllä kuumottava keli tällä vesillä. Ei tiedä milloinko se poksahtaa. Ukkosia kyllä luvattu, mutta ei ole kertaakaan jyrissy kyllä tänään. Tästä ollaan taas Neolaniemen alueella niin seikkailemassa, tulisiko ruokakallo. Joo, tuolla Pohjois-Kallaveella, tätä pohjoispuolella on kyllä synkkää, meni tuommoinen pilvi, mutta katsokkeen eteläpuolella, niin etelässä paistaa aina aurinko, niin ihan se on. On hyvä appi. Jälleen tällä samalla paikalla, missä oli se kunnon appi, niin otti taas hyvä. Ei ole näkynyt vielä. On iso. On hyvä. On hyvä. Siitä se päivä lähti katki. Samoilla apajilla kuin oli se iso appura. Siitä se lähti. Oho, hyvä appi taas. Nyt löytyy. Joo, todella 20 senttiä oli ahvenalmaalla niin raja, niin otettapa kallaväräkin, niin
20 senttisiä. Tuossa on tuo uusi mitta, niin kokeilla. Kyllähän tuo näköjään 24 senttiä, niin kävis ahvenan muuallakin. Mitattapa tuo ensimmäinen oli isompi, niin paljonko näyttää. Kätevä tämmönen mitta kyllä. Se on 29 senttiä, niin tuo eka. Hyviä appeja noussi. Kokeillaan montako 20 senttisiä ahvenia löydetään täältä, niin ahvenanmaan rajoituksia noudetaan kalmereillakin. Kato, heti on kiinni. Nyt löytyi ahven pesääkin. On iso. Huhuhuhu, mikä ahve. Kaatokki. Siinä on yli 30 ahven. Kaatokkepa siitä, pojat. Näistä kalmereillakin nostellaan. Pistelläänpä tuohon uusi mitta, niin päästään kokeilemaan. Eli 20 senttiä on niin Ahvenanmaan raja, niin kokeillaanpa kalamera, montako semmoista suotaisi. Kyllä se on 27,5 senttiä, niin hyvä appori. Joo, väliaika tiedotus, niin jotain törkyä tuossa linssissä. Nyt näkyy varmaan paremmin. Kolme ihan hyvää ahventa tullut, että yritetään sitä 10 kappaletta niin kuin Ahvenanmaalla, niin 20 senttiä siitä ylöspäin niin ahventa. Pienemmillä ahvenilla kuulemma ei ole niin arvoa Ahvenanmaalla, että vaikka itsekin kyllä pienempiä otan. Kokeillaan 10 semmoista isompaa ahventa saa tänne kallamereeltä. Katsotaan. Nyt on jäätävä kala. Petouistimella taas otti. Voi olla haukikin. Ottaa ihan varovasti. On iso. Voi olla hauki, mutta en tiedä kyllä yhtään. Ole ahve, ole ahve. Se hauelta tuntuu. En tiedä. Se varmaan hauki on. Totta kai yksi tärkeä rooli sitä puolustustyötä. Ihan hyvä hauki on. Tämmöisellä ouella vehkeellä. Äänekäs maalivahti on Jordan Pickford. Rodriguez keskittää pallo, tulee oikeaan laitaan. Sieltä Fabian Riedel. Sai pitää siitä vastaan pallon. Sinne, siellä se on. Ei mikään hirmu iso. Perushauki. Puolitoista kiloa appi, ihan hyvä appi. On. Katsotaan, 20 senttiä. Englanti-Sveitsi peli menossa. No on, se näköjään 21 senttiä, vielä ruokakala. Oho, olisiko ruoka-appia? Aika pienen näköinen. Muistakaa, 20 senttiä tänne. Joo, se on kyllä alle. Pistetään takaisin. Tullu taas kunnon aalto, katsotaan. Kastuuko housto? Mulla onneksi sadehousto. Hyvää iltahan tässä tuli vielä kalastella. Ei oo vaan hirveesti vielä kallaa tullu. Joo, nyt on semmonen tila, että siinä on viimeinen jakki Super Tail, että näitä ei ollut kuin kolme, että hyvin on kyllä toiminut, mutta tää jos jää kiville, niin loppu siihen tämä testi. Katsotaan miten käy. Nyt on jäätävä. Nyt on hyvä kala. Ankkuriäkki. Ei mikään kilo ahven, mutta ihan hyvä. Hyvän kokoon. Onko tämä ahve? Kyllä. Olisiko vielä 20 senttisiä? Tämä mitata tämä. Nyt on aika lähellä.
Kyllähän tuo vielä on. Siinä on neljästi yli 20 senttiä. Siitä se lähti. Nyt on kallo. Nyt otti tätä ihan keskeltä, niin olisiko hyvä appi. Veto-uistelma niin yhtäkkiä räjähti. Ei kyllä mikään hirveä iso. Mutta ihan hyvä. Hyvä appi kyllä. Katsotaan olisiko 20 senttinen. Onhan tuo, kato. 22,5 ruokakalla Ahvenanmaan sääntöjen mukaankin kallamer. Yes. On se hieno, on se hieno. Ripatin seleek. Täällä souella ylhäisessä yksinäisyydessä. Täyttää ruveta vähän vettä sataan. Alkaa iltajokia on työn lopuilleen. Ihan hyvät kalathan sitä tuli kyllä. Ei mitään ennätyssuolita tän. Mutta hyvät ruoka-apit. Ruoka-appi. Joo, tässä vielä ripatin siellä niin seikkaillaan, että kohtuu nihkeä päivää, että semmonen 6-7 ruoka-ahventa tullu, että ei kovin hyvä syönti tänään on. Kokeillaan vielä semmonen joku tunti auringonlaskuun asti ja sitten lähettään. Katsotaan vielä jos jotain tulis, jes. Oho, vielä jäätävä kala. Oisko ahve? Ole ahve. Kyllä se hauki varmaan on. Mutta sieltä löytyy kuitenkin pelaajia, joilla on kova onnistumisprosentti. Saka. Ole ahve. Cole Palmer muun muassa. Ei kyllä tää varmaan hauki on. Tää on kaikkein eniten nyt korvien välistä kiinni. Joo, jos mietitään ole ahve. Eilistäkin. Se ahve niin on kyllä ihan hirveän ahve. En tiedä, ei kyllä ihan hauetakaan tunne. Oi hirvee ahve, hui vitsi ja haavia jossa, tiiä missä. Kilpailua kohti, Sveitsi viime kisoissa 2. Oi vitsi mikä ahve. Siellä, jes. Sieltä se taas tuli krisuun. Hirvee ahve. Hirvee ahve. Hyi vitsi mikä kala, kaata. Ihan älytön kala taas vaihteeksi. Kaata. Oi. Englanti, Sveitsi niin rankkareilla ja Krisu vettää kallon. Yes. Joo, arvas mitä? Sieltä taas tuli niin loistavaa tekemistä, niin Krisu niin nappas jälleen niin kunnon kalaan sieltä, niin siinä on 3,5 ahven. Niin auringonlasku aika. Oli kyllä ihan hankala päivä, mutta hyvät ruokakalat kotiin ja tämä kruunas vielä päivä ja Englanti voitti sitten vielä Sveitsin niin rankkareilla. Yes. Joo, katsotaanpa vähän mittoja niin tuosta jätti ahvenesta jälleen. Niin sieltä se taas Krisu nappas, niin päästään testaamaan Eimerin niin uutta mittaa. Niin näyttäisi olevan tasan 35 senttiä. Aikamoinen kala sieltä taas Krisu nappas. Yes. Kokeillaan vielä paino, mutta kyllä tuo puoli kiloa varmaan on aika lähellä niin tälle ahvenelle. Ihan auringonlasku aikaa olin kotiin lähdössä. Niin 550 grammaa näyttää olevan. Siitä se lähtee taas. Se on. Taitaa olla jo, onko tää nyt neljäs yli puolen kilon tänään niin kesänä. Loistavaa. Yes. Siinä Englanti niin tekemässä 2-0 rankista Sveitsiä vastaan. Ja kaato, komea sattuen kuori täällä. Näkyyköhän mitenkä tuossa videossa. Ja kunnon appura tuli. On tää mukavaa tää kalastus. Jes kun onnistuu. Kyllä, ilta alkaa kääntyä lopuille. Siellä vähän sattaa kovempaa tulla ripaatin selällä. Joo, tuossa on 1-1 niin Englanti-Sveitsi peli.
Tässä just Neulaniemeen tulee, niin kello jo vartti yli 9. Muutama hyvä ruoka-appi kuitenkin tullut tänne. Kokeillaan tässä vielä semmonen puoli tuntia ja sitten lähdetään kotiin. Oho, heti on. Vaan harmi, kun on aika pieniä nyt tässä. 20 senttiä nyt rajaan. Tuo ei kyllä ole. On tietysti mukavaa jotain sitä tulloa, mutta pitäisi olla vähän isompia nyt. Tätä 20 senttisiä ja siitä ylöspäin. On vielä joku appuri. Tuo on kyllä liian pieni, niin päästetään poikki. Siitäkö vielä ilta syönti lähtisi? Joo, erinomainen erikoistilanne jalka Sachirillä ja vaikka pituutta ehkä on tollanen. Kyllä sillä heti joku kävi. Sitten taas niinku pystyy luovimaan tuon peliälyllä. Oho, sieltä katsotaan tästä. Homer! Ei lähde laukomaan vielä vaan suunnillaan. Boden käyttää on hyvä. Chartiellä. Olisiko ruoka-appia? Ehkä. Onhan meillä tullut mittani. Tänään otetaan vaan 20 senttisiä tai siitä ylöspäin. Kokeillaan tää Eumerin uutta mittaa. Joo, pikkusen alle. 19 senttiä. Päästetään vielä takaisin menemään. Joo, siinäpä ne kalat on. Suottiin 7 niin tuommoista yli 20 senttistä. Niin tänään tarkoitus oli niin vähän matkia Ahvenanmäen, niin noita sääntöjä, että yli 20 senttiset aavenet vaan kelepaa ruuaksi. Että kyllä itellä kelpaa niin pienemmätkin. Kyllä siinä tuo yli puolikiloinen appura, niin 3,5 niin pelasti päivän tänne. Että aika nihkeä päivä kyllä oli todellakin. Että kuhia ei näkynyt missään. Että kyllä vielä tuossa voisi jonkun outron tehdä loppuun. Niin kyllä, ihan mukava reissu oli todella, että Englanti voitti ja sitten vielä tuo yli puolen kilon appura. Kyllä te aina niin mieltä virkistää, kun tässä soilun niin pitkiä matkoja ja ripaatin selällä ja nyt on Neulaniemessä. Niin mukava comeback niin Kallamerelle, että siitä se lähtee taas. Niin ensi viikolla taas itsekin töihin. Kiitoksia, että katsoit videon ja kiitoksia muuten kaikille, jotka ovat tilanneet. Niin on tullut paljon kyllä uusia tilaajia, että yritetään päästä siihen tonniin, niin se olisi oma unelmani. Kiitoksia kaikille ja mukavaa viikonlopun jatkoa. Se on moi. No, joku sintti vielä tulossa kyyttiin. Ihan hyvä. Oi, kaatokkeen mikä appure vielä sieltä noussut. Tuossa jo pakkasin kamat ja kaikki. Niin tein jo outronkin, niin sieltä vielä nappas. Niin siinä on 2,5. Tässä tulee Isäntäsaaren luona, niin oho semmonen kala. Niin tässä on joskus noussut niin tuota syvänteestä, niin hyvän kokoista appuraakin. Ajattelin vielä kokeilla tässä ihan auringonlaskun aikaan. Sieltä vielä yksi tuli. Niin totta, olisiko sillä vielä lisääkin? Johonkin se otti, en tiedä. Kyllä on. Oi, näettekö mikä hauki? Kyllä on. Oi, näettekö mikä hauki? Meinas tulla pieni tippahoussu. Siinä oli kyllä kunnon hauki, niin kävi. Herranen aika, mikä hauki. Nelosen, vitosen hauki ainakin. Tuo kun vielä tarttuu, niin ollaan ihmeissään täällä. Herranen aika, mikä hauki. Siinä se hauki kävi perässä, vieläköhän tuo ottaisi. Tuo
tarttu, saadaan kyllä hyvät rallit vielä tässä. Huhhuh. Tuossa se vielä oli, niin ottikohan se nyt? Oh-oh. Nyt se taisi ottaa, ei vitsi. Saatiin vielä kunnon rallit tässä. Ei vitsi. Uhuhu. Hyvän kokoinen hauki on kyllä. On. Kolmosen nelosen vähintään. Kastelee ihan kunnolla meikäläisen. No hei, tuo on niin iso hallu. Kyllä se varmaan tuo oli kuitenkin, mikä siinä kävi. Näytti vaan isommalta. Joo, en tuo. Ei tuo niin iso ollut onneksi kuitenkin. Semmonen. Ihan ruokakokko oli. Joo, en tiedä oliko tämä hauki, mutta tää ei joku parin kilan pulikka. Mutta ihan hyvät rallit antoi vielä auringonlasku aikaa. Ei tossa jo outronkin tekemään. Pistetään vielä uimaan tämän. Kuitenkin. Joo, se alkaa aurinko olla maillaan. Ihan ok kalatan sieltä tuli, että 8 hyvää aaventa, että tuossa outron jälkeen vielä kävin tuossa isäntä suoren luona. Pikku haukiralli tuli siinä vielä ja sitten yksi hyvä aaventa. Nyt lähdetään kotiin päin. Kohta tulee pimeet. Sitten auto Hollanti Turkki, niin puoliväli erä. Tässä kotiin menossa niin on kyllä kultainen auringonlasku. Loistava päivän lopetus kyllä oli tuo iso aave ja vähän haukirallia. Nyt on tuo lupa sitten kesämyräkkää, niin pitää vaan video editointi hommeleissa olla. Siitä se lähtee.